terve YouTube ja se on mun Plays täällä. Terve. Ja tänne tuli tässä joku. Noin. Turpa kiinni jo siellä. Siis en puhunut teille, eli ihmetelkö jos tulla kuuluu jotain ääniä, koska pikkusiskon synttärit sitten verrat. Sori jos mä puhaltelen tää. Joo, eli tämmöstä pientä ilmoitusvideota mä höpötän tässä vähän päälle, jotta sitten, että kumminkin tulee tällaisessa puhumalla videota, että en mä oikeastaan kirjoittaa vittu näin. Moi! YouTube! Tänään me vedetään parkour. Oho. Satana kun tuo pimputtaa tossa. Ei näin. Vaan puhumalla. Saatana. No terve. Pääsit viime! Mä hengitän tässä. Joo, eli mä oon tämmönen nuubipaska. Mä vaan ruppeen tekemään videota. Mutta en tiedä, käydään vaikka Suomimaassa. Eli mulla tuli puhelimella pari videota, että Karvinen trustaa DL tai jotain tämmöstä, vaan ihan paska. Ihan paska. Nyt mä rupesin tekemään tällä, eli ihmetelkö jos täällä onkin tätä vähän ohjelmaa, oikein semmonen FPS, että on mutta aika pienimmille, että ei tää jaksa. Tää on jotenkin bugittavaa, eli välittäkö sitä. Ilmoitetaan Suomimassa, että konsolin ja Movie Plays kuvaa videota. Ei kukka välitä mitään kaikki. V-Suomi. Sinne. Kuuluukohan tässä äänet? Kuuluuko se? Jos se kuuluu vissikin koneesta. Volumet kahkas. Putkaan. Ai hitto mun jalka. Ai. Putkaan. Tää putka. En tiedä, että minkä takia mä edes laittaa, että mä puhun siihen. Koska ei. Eikä tää kuulu silleen pöljästä tähän tämä. Olisiko se... No niin, nyt se saattaisi olla ihan kohdilla se mikki. Ai helvetti mun jalka. Tuntuu semmonen... Ai vittu oikeesti. Menee sinne reikään, no niin. Joo. Okei, mutta tää video voisi vaikka olla tässä. Videota on luvassa lisää ja se olisi muuten moro.